Katsotaan nyt, mitä saadaan aikaiseksi, että kaikki on vielä uutta. Niin, sulla on varmasti tässä uutta, mutta ei tää varmaan mitenkään vastenmielistä. Ei, että tietenkin keli voisi olla inasen parempi, mutta samahan se kaikille. Että... Näin, joo, näin on. Ja onko fiilis hyvä? Rallikansa ainakin susta tykkää pirusti. No se on hyvä, että tota, joo, ei meillä ole fiiliksen kanssa mitään ongelmaa, että päätään sarjoittelemaan. Näin, hyvät ystävät, Kimi Räikkönen, Kai Lindström, superaplodit! Joo, Kimillä on täällä tuttuja paljon ja kaikki haluaa olla puolella ja näin lähtee liikkeelle sinne Red Bull Citroen ja